ohi! Peli ohi! Punainen voittaa 2-1! Viimeinen kveli käyntiin! Pesäkarut jatkaa. Sekuntia pelin alkuun. Piipu kiinni pönttöön. 5, 4, 3, 2, 1. Pieni vesikeli tänään täällä. Raatoja tulee. Kenellä on hyökkäysvaunu tää käytössä? No vaihtaa lippu. Nyt vaihda lippu, käännä. Loistavaa. Nyt tulee selkä. Ai. Oh, tuomari tää ylhäällä. Tuomari. Reilu peli, aseeseen osu. Näytä. Katsotaan. Kyllä. Ase osu. Näin kuvia tunnelmiin. Askiittää.